Moi! Tässä pikaohjeet breikkiautomaatin käyttöön. Täältä Dropboxista breikkiautomaattikansiosta löytyy 3 tiedostoa. Lue ensin tämä, joka on ohjetiedosto, ja sen jälkeen nämä 2 oleellista Excel-tiedosto ja PowerPoint-tiedosto. Tärkeintä on, että lataat nämä PowerPoint-tiedoston ja Excel-tiedoston samaan kansioon koneellesi. Se onnistuu esimerkiksi täältä download-linkistä, josta ne tulee pakatussa muodossa, tai sitten voit klikata yksitellen niitä ja ladata, silloin ne latautuu yksitellen. Ja kun lataat ne samaan kansioon, niin täältä tosiaan tämä Excel-tiedosto on se, josta löytyy, jota täytetään, ja sitten tämä breikkiautomaatti ei kannata muokata, on se PowerPoint-tiedosto, josta löytyy ne kaikki elementit, minkä pohjalta tämä makro sitten rakentaa sen breikin. Eli kaikki muokkaus ja muut tapahtuu täällä Excelissä. Ja kun avataan tämä tiedosto, niin sieltä löytyy tämä tervetuloa-sivu, jossa on pikaohjeet. Sitten on esimerkkivälilehti, jossa näytetään, miten niitä välilehtiä voi täyttää. Sitten on se välilehti, mihin täytetään kysymykset, se välilehti, missä valitaan vastausliikkeet, ja täällä vastausliike-välilehdellä on sitten myöskin tämä nappi, josta se varsinainen breikki tehdään. Ja sen lisäksi löytyy ohjeet, tarkemmat ohjeet täältä viimeiseltä välilehdeltä, ja niin kuin huomaa, niin jokaisella näillä välilehdillä on näitä punaisia kolmioita, ja ne tarkoittaa sitä, että siihen hiiri päälle laitettaessa niin tulee lisäohjeita näkyviin. Eli nyt jos me halutaan tehdä breikki, täällä valitaan kysymys välilehdellä ensin se, että onko breikki tarkoitettu alakouluun, yläkouluun vai molempiin. Ja sen mukaan breikkiin tulee sitten etusivu, joka on eri värinen ala- ja yläkoululle ja molemmille, ja sitten siihen tulee myös ala- tai yläkoulun nimi. Tehdään nyt vaikka yläkouluun yhdyssana breikki, jonka otsikko on yhdyssanat. Tämä otsikko tulee sitten sinne breikin etusivulle. Tekijäksi laitetaan Jouni, ja tämä kysymys, joka tähän tulee, on tämmöinen yhteinen kysymys, joka tässä breikissä on yhteen vai erikseen. Ja nyt voidaan sitten tähän laittaa tämmöinen tarkennus, ja mulla on täällä tehtynä valmiiksi tämmöisiä kysymyspareja, ja tarkoittaa tässä, että meillä on täällä 2 sanaa alle ja kirjoittanut. Vastausvaihtoehto 1 on se, että ne kirjoitetaan yhteen. Vastausvaihtoehto 2 on se, että ne kirjoitetaan erikseen. Ja tänne kolmanteen tai tänne viimeiseen sarakkeeseen laitetaan sitten se, että kumpi näistä vaihtoehdoista on se oikea. Ja tässä ensimmäisessä rivissä täällä lukee, että tämä on harkkakysymys. Se tarkoittaa sitä, että se breikki rakentaa tästä ensimmäisestä sellaisen esimerkin, ja sitten vasta kakkoskysymyksestä alkaen ne kysymykset alkaa sitten olla niin kuin varsinaisia kysymyksiä. Nyt vähän niin kuin kokkiohjelmissa en rupea jokaista näistä kirjoittelemaan erikseen, vaan copy-pastaan ne tänne näin. Täällä on nyt 12 kysymystä, jokaisessa tänne merkattu oikeaan reunaan se, että kumpi näistä vaihtoehdoista on oikea. Nyt meillä on kysymykset täällä valmiina. Valitaan täältä vastausliikkeet, ja tässä on mahdollista siis vaihtaa liikettä myös kesken sen breikin. Ja tässä tapauksessa, kun meillä on 12 liikettä, niin tehdään niin, että mennään ensimmäiset 6 kysymystä ensin vaikka tällaisilla viittausliikkeillä, eli vasen, niin me otetaan täältä vasen käsi pystyyn ja valitaan liike numero 1, ja oikeanpuoleinen vastausvaihtoehto, niin
se on sitten liike 3. Ja sitten me otetaan toiset liikkeet, eli nämä on ne liikkeet, jotka tulee 6. kysymyksen jälkeen. Ja valitaan täältä vaikka tämmöiset tasapainoiluliikkeet 14 ja 15. Laitetaan tänne liikkeen numerot. Ja nyt jos tämän ensimmäiset liikkeet tämän solun jättää tyhjäksi, niin silloin kaikki vastaukset vastataan näillä ensimmäisillä liikkeillä niiden mukaisilla numeroilla. Ja tänne on lisätty myös nyt tämmöinen breikissä kävellään paikallaan kysymysten välissä. Eli jos halutaan tämmöinen, niin silloin tulee ohje, että kävellään koko sen breikin ajan. Sen voi valita kyllä tai ei. Laitetaan kyllä, niin saadaan vähän lisää liikettä. Nyt tämä breikki on valmis. Eli kun painetaan tästä napista, niin breikki valmistuu. Täältä aukeaa tämä PowerPoint-pohja, joka muokataan sitten näiden Exceliin kirjoitettujen ohjeiden mukaan. Nähdään, että tänne tuli yläkoululeima, eli tämä oli yläkouluun tarkoitettu breikki. Täällä on tekijän nimi ja tähän tuli sitten breikin nimi yhdyssanat. Ja nyt jos katsotaan näitä dioja, tänne alkuun tulee tämmöinen pyyntö nousta ylös. Sitten me laitettiin sinne tämä ohje, että vastausten välissä kävellään paikallaan. Sen breikin otsikko oli tämä yhteen vai erikseen. Ja nyt tulee se harjoituskysymys ja ensimmäiset liikkeet vastaus näin. Harkkakysymys, alle ja kirjoittanut ja 2 vaihtoehtoa. Ja sen jälkeen se antaa aina sen oikean vastauksen jättää, jotta tiedetään kumpi niistä oli oikein. Sitten tulee valmiina, ole nopea ja varsinainen breikki alkaa ensin ja mainittu, onko yhteen vai erikseen. Ja oikea vastaus on erikseen, joka näkyy siinä. Väliin tulee aina tyhjä dia ja sen jälkeen jatketaan seuraavalla kysymyksellä. Näin mennään koko breikki, kaikki 12 kysymystä. 7. kysymyksen kohdassa vaihdetaan vastaustapaa ja sieltä jatkuu taas kysymyksiä, kunnes tullaan tänne loppuun, jossa on kiitos ja kumarrus ja hauskaa tunnin jatkoa. Tätä breikkiä voi tässä kohtaa edelleen muokata. Tämä on normaali PowerPoint-tiedosto, joten jos jossain kohtaa on jotain, mitä haluaa lisätä tai muokata, niin se on tässä ihan normaalisti mahdollista. Nyt kun tämä breikki on valmis ja se automaattisesti tallentuu siihen kansioon, missä nämä pohjatkin oli tänne, niin ennen kuin tämä breikki ladataan sinne SlideShareen muidenkin iloksi, niin tämä kannattaa ladata tai tallentaa PDF-muodossa. Se tapahtuu täältä File ja Save As ja otetaan tämä kansio, joka meillä tässä oli. Ja täältä valitaan, ei tallenneta sitä PowerPoint-muodossa, vaan PDF-muodossa. Ja silloin tähän vielä kelpaa tämä minimum size, jolloin se on kaikkein pienin ja ketterin tiedostomuoto ja silloin latautuu kaikkein parhaiten sieltä verkosta. Sitten kun se on meille PDF-nä tallennettuna, niin voidaan mennä sinne SlideShareen. Ja kun SlideShareen on luonut tilin, niin täältä Upload-linkistä voidaan sitten ladata se meidän tekemä breikki sinne verkkoon. Tässä tärkeintä on se, että laitetaan sitten sinne tagiksi eli avainsanaksi se X-breikki. Sillä avainsanalla sitten kaikki muut löytävät sen sinun X-breikkisi sieltä SlideShareista. Eli kun tänne kirjoitetaan X-breikki, niin löydetään kaikkien ihmisten sinne tekemät X-breikki avainsanalla tehdyt breikit, joita tässä kohtaa on 57. Iloa breikkien tekoon!